Striimiin. Tervetuloa puhumaan ylikulutuksesta. Mun nimi on Enni Salman ja mulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi Neslingin säätiön puolesta Murroshaun lanseeraustilaisuuteen. Neslingin säätiö on tiederahoittaja. Me rahoitetaan tiedettä ja toimintaa, jotka vauhdittaa luonnonjärjestelmät turvaavaa kestävyysmurrosta. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikki täällä paikan päällä, striimin ääressä ja myös myöhemmin tallennetta katsovat. Ja ihan aluksi mun täytyy kiittää teitä kaikkia ilmoittautuneita, koska tämän tilaisuuden suosio, tämän haun teema on lyönyt meidät aivan ällikällä, se suosio, minkä tämä on saanut. Teitä on ilmoittautunut yli 500 tähän tilaisuuteen. Ja ei pelkästään tämä määrä, vaan myös se, että mistä kaikkialta teitä on ilmoittautunut tähän tilaisuuteen ihan valtavan laajasti ympäri yhteiskuntaa. On totta kai paljon tutkijoita, paljon tutkimuslaitoksia, mutta on myös yrittäjiä, erilaisia yrityksiä, yhteisöjä, järjestöjä, aktivisteja, taiteilijoita, freelancereita, kaupunkeja, kuntia, ely-keskuksia ja oikeastaan kaikkea siltä väliltä. Ja tämä jo tarkoittaa, että pelkästään tähän tilaisuuteen ilmoittautuneilla on ihan valtavasti käsissään valtaa ja muutosvoimaa vaikuttaa ylikulutukseen, jos niin halutaan tehdä. Tämän pohjalta mä aion nyt aika rohkeasti julistaa tämän vuoden ylikulutuksesta puhumisen vuodeksi. Ja kun tämä puhe on kerran startattu, niin haastan meidät kaikki yhteisesti siihen, että ei lopeteta sitä puhetta ja ei ehkä edes tyydytä siihen puheeseen, vaan käännetään se myös toiminnaksi. Ei me voida jatkaa niin, että maailman rikkain prosentti kuluttaa heidän hiilibudjetin 10 päivässä, kun vuosi on hädin tuskin ehtinyt alkaa. Ei me voida jatkaa niin, että Suomen ylikulutuspäivä tulee vastaan maalis-huhtikuussa ja maailmankin ylikulutuspäivä tulee vastaan jo siinä elokuussa. Tämän haasteen eteen me halutaan toimia ja toiminta tarvitsee usein tuekseen rahoitusta ja sen äärellä me ollaan tänään. Neslingin säätiö avaa tänään haettavaksi 1 000 000 euroa Murroshaun kautta ja Murroshaun teemana on irti rakenteellisesta ylikulutuksesta. Me tullaan rahoittamaan Murroshausta 2 kaksivuotista hanketta, joilla on tarjota tuoreita näkökulmia rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautumiseen. Ja kuten mä sanoin, teitä on tähän tilaisuuteen ilmoittautunut valtavan paljon muitakin kuin tutkijoita ja tutkimusorganisaatioita. Tässä haussa päähakijana täytyy olla tutkimusorganisaatio, suomalainen tutkimusorganisaatio, mutta näissä hankkeissa voi olla valtava määrä erilaisia ja todella toivomme, että on hyvin erilaisia osatoteuttajia ja kumppaneita, jotka voi olla mukana tässä hankkeessa sitten taas toteuttamassa niitä ratkaisuja, joita tutkimuspohjaisesti kehitetään. Ja me haluttaisiin kannustaa ja haastaa teitä tekemään hyvin erilaisia ja yllättäviäkin hankekomboja, koska me ajatellaan, että niin syntyy niitä tuoreita ideoita. Joten minulla on tähän alkuun vielä ehdotus teille, varsinkin siellä striimin ääressä, jotka edustatte muita kuin tutkimusorganisaatioita. Jos tuntuu sopivalta, tarttukaa tähän ja kirjoittakaa sinne striimin chattiin, mitä edustatte, miten ehkä haluaisitte olla mukana Murroshaussa ja miten haluaisitte tarttua rakenteellisen ylikulutuksen ongelmaan. Ja sitten taas te, jotka edustatte tutkimusorganisaatioita, lukekaa niitä esittelyitä siellä herkällä silmällä ja korvalla ja katsokaa, että voisiko sieltä löytyä teille sopivia yhteistyökumppaneita. Ja sitten taas te, jotka olette täällä paikan päällä, voitte hyvin jäädä tänne vielä tilaisuuden jälkeen vähän kyselee, mitä se vieruskaveri tekee ja tutustumaan toisiinne ja katsomaan, että löytyisikö täältä teille mahdollisia yhteistyökumppaneita, joko tähän tai johonkin muuhun, mitä teillä on mielessä. Chattiin voi lisäksi laittaa kysymyksiä tästä hausta. Ja valitettavasti tämän tilaisuuden aikana ei vastata chat-kysymyksiin, mutta sitten kerätään kysymykset yhteen ja julkaistaan niihin vastaukset meidän Neslingin säätiön verkkosivuilla Murroshaun usein kysytyt kysymykset -osiossa. Nyt on aika siirtyä varsinaiseen ohjelmaan. Mistä me oikein puhutaan, kun me puhutaan rakenteellisesta ylikulutuksesta? Mitä me tarkoitetaan sillä tässä Murroshaussa? Päivän teemaan ja Murroshaun teemaan tulee meidät alustamaan Johanna Kentala-Lehtonen. Hän on paitsi Neslingin säätiön hallituksen jäsen, myös kestävyyspaneelin pääsihteeri. Tervetuloa, Johanna. Kiitos oikein paljon, Enni, ja onhan mikki nyt päällä, ilmeisesti on. Tosiaan olen Johanna Kentala-Lehtonen ja täällä sekä kestävyyspaneelin pääsihteerin että Neslingin hallituksen jäsenen ominaisuudessa ja vähän teille kertomassa erityisesti hallituksen näkökulmasta, että miksi tähän teemaan on tartuttu ja mitä me sillä tarkoitetaan. Viimeisen reilun vuosikymmenen ajan me ollaan oikeastaan keskitytty puhumaan yksilön roolista ja vastuusta ylikulutuksessa.
Ja tämä vie meidän huomioon niistä rakenteista, jotka siellä ongelman taustalla vaikuttaa. Eli yksilöt ei voi ratkaista ylikulutuksen ongelmaa, koska nämä rakenteet ohjaa meidän valintoja. Ja vaikka nämä ohjeet, joita yksilöille on paljon annettu, on oikeita ja hyviä, niin silti meitä ei tällä hetkellä arjessa ohjata tekemään kestäviä valintoja. Kuitenkin näiden kestävien valintojen tekeminen pitäisi olla kaikille meille, myös yrityksille, ihmisten ohella vaivattomia ja jopa huomaamattomia. Ja sen vuoksi tässä mennään nyt sitten rakenteellisen ylikulutuksen teemaan. No miksi sitten juuri Suomessa huomio pitäisi kiinnittää rakenteelliseen ylikulutukseen? Tällä hetkellä meidän asukaskohtainen materiaalin kulutus ylittää globaalin kestävyysrajan 7-kertaisesti ja maailman ja Euroopan maiden välisessä vertailussa ollaan selvästi yli keskiarvon. Itse asiassa EU-maista suomalaiset kuluttaa eniten asukasta kohden materiaaleja. Ja tietenkään tämä ei johdu pelkästään tai edes varmaan suurelta osin yksilöiden toiminnasta, vaan erityisesti meidän resurssiintensiivisestä teollisuusrakenteesta ja toisaalta infrastruktuurin rakentamisen suuresta jalanjäljestä. Meillä on kylmä ilmasto ja pitkät välimatkat, kuten aina sanotaan. Ja ehkä hyvä muistaa, että EU-tasolla yli 30% ympäristöjalanjäljestä liittyy rakennuksiin ja infraan. YK:n kestävän kehityksen tavoitteista Suomi pärjää vertailussa kaikista huonoiten vastuullisen kuluttamisen edistämisessä ja luonnon monimuotoisuuden turvaamiseen liittyvissä tavoitteissa. Kaiken kaikkiaan kestävän kehityksen KV-vertailussa Suomi pärjää todella hyvin, mikä osoittaa sinänsä hyvinvointivaltion sosiaalisten tavoitteiden kulkevan samassa linjassa kestävän kehityksen tavoitteiden kanssa. Mutta tämä meidän hyvinvointi rakentuu kuitenkin liian suurelle luonnonvarojen kulutukselle ja sen takia meidän pitäisi löytää uusia tapoja hyvinvoinnin tuottamiseen. Tässä murroshaussa rakenteellinen ylikuluttaminen ymmärretään niin 2 eri merkityksessä ja näistä molemmista merkityksistä ottavia tai niihin vastaavia hankkeita me etsitään. Eli toisaalta puhutaan länsimaisen yhteiskunnan ja talouden rakenteista ylikulutuksen taustalla ja toisaalta puhutaan siitä rakenteellisesta ylikulutuksesta, mikä tapahtuu siinä materiaalin käytössä eli yhteiskunnille välttämättömän infrastruktuurin ylläpitoon liittyvästä rakenteellisesta ylikulutuksesta. Ja me haetaan hankkeita, joissa ratkaistaan näistä toista tai molempia ja jotka tuo aiheiden tarkasteluun uutta tieteellistä ajattelua, juuri kuten Enni tuossa alusti jo alla. Kiinnostavasti ylikulutus on nimetty myös Suomen ympäristökeskuksen viime viikolla julkaistussa blogissa sellaiseksi aiheeksi, joka yhdistää kestävyysmurroksen keskeisimpiä tutkimuskysymyksiä tällä hetkellä. Tässä blogissa pohdiskeltiin sitä, että toisaalta tätä teemaa ei ylipäätään vielä edes tunnisteta ongelmaksi, ja se on osa sitä ongelmaa, että sitä ei tunnisteta. Yhtenä aiheena ehkä meidän yhteiskunnassa näkyy se, että me mitataan vääriä asioita, joiden perusteella tehdään politiikkaa. Ja se väärien asioiden mittaaminen hankaloittaa tähän aiheeseen tarttumista. Jos seurataan pelkkää PKT:n kasvua, niin rakenteellinen ylikulutus jää helposti katveeseen. Ja yksi tiedetyistä ratkaisuista, joka meillä tähän on, niin onkin kehittää politiikan seurannan mittareita. Ja esimerkiksi Orpon hallitusohjelma sisältää jo linjauksen siitä, että tarvittaisiin kokonaiskestävyyden mittarit PKT rinnalle. No, kestävyyspaneeli tarttui tähän linjaukseen ja viime vuonna julkaistiin kestävyyspaneelin ehdotus siitä, millaiset indikaattorit kokonaiskestävyydelle pitäisi asettaa. Ja koska tämä ehdotus lähtee siitä, että ne tuodaan PKT rinnalle, niin PKT on säilytetty siellä talouden mittarina, mutta sitten sosiaalista kestävyyttä ehdotetaan, että mitattaisiin köyhien osuudella väestöstä ja tätä ekologista kestävyyttä materiaalisella jalanjäljellä. Miksi näin? Ensinnäkin köyhien osuus on niin kuin paras mittari sille, miten eriarvoisuus yhteiskunnassa kehittyy. Ja me tiedetään, että eriarvoisuuden kehittyminen on yksi juurisyy kestävyysmurroksen tai kestävyyskriisin taustalla.
Ja toisaalta materiaalinen jalanjälki on tällä hetkellä mitattavista suureista se, joka parhaiten kertoo esimerkiksi luontokadosta tai kiertotalouden edistymisestä, jossain määrin myös ilmastosta. No, näiden 3 primäärimittarin ohella kestävyyspaneeli teki myös muita mittareita, eli se on sellainen 10 mittarin kokoelma, koska ihan pelkästään noilla 3 ei vielä pärjätä. Ja nämä ekologisen kestävyyden mittarit pitäisi sisällään tämän materiaalisen jalanjäljen lisäksi myös energian loppukulutuksen ja kasvihuonekaasupäästöt. Näillä päästään silloin vielä tarkemmin ilmastokysymyksen sisään. Mutta näiden mittareiden seuranta jatkuvasti politiikan tekemisessä niin kyllä suitsisi jo varmasti jollain lailla ylikulutustakin. Kiinnostavaa ehkä näistä käyristä on mainita se, että kasvihuonekaasupäästöt on ainoat, jotka on meillä todella laskussa, mutta toisaalta se on myös se mittari, jossa pitäisi päästä nollaan. Materiaali- ja energiakulutuksessa ihmiskunta ei tule koskaan pääsemään nollaan, mutta laskusuunta voisi olla ihan hyvä juttu. No, murroshaun taustalla on sitten asioita, joita jo tiedämme, mutta sitten paljon, mitä ei tiedetä. Eli me tiedämme, että ylikulutus on kestävyyskriisin ytimessä, ja tiedossa on myös malleja ja ratkaisuja vaikkapa talouden järjestämiseen ja materiaalien kierrättämiseen. Ja me tiedämme myös, ettei ihmisten hyvinvoinnin järjestäminen ole pelkkä resurssikysymys. Sen sijaan emme vielä tiedä esimerkiksi, millaisella politiikalla ja institutionaalisilla muutoksilla ylikulutuksesta irtaudutaan demokraattisissa yhteiskunnissa, millainen on resurssitehokas vihreä siirtymä, miten geopolitiikka ja maailmanjärjestyksen muutokset vaikuttaa, millaiset kulttuuriset ja arvomuutokset on todennäköisiä, tai miten siirrytään kasvun tavoittelusta ja kulutusmahdollisuuksien lisäämisestä siihen, että huomioidaankin ympäristön ja kestävän kehityksen tavoitteita politiikan teossa. Ja nyt me tarvitaan mielikuvitusta. Murroshaussa vaaditaan monitieteisiä konsortioita, koska tiedetään, että parhaat tulokset ja uudenlaiset ratkaisut ja visiot syntyy tieteiden välisestä ilmiöiden tarkastelusta ja analyysistä. Ja mun mielestä hyvä oppi on siitä, että kestävyyspaneeli on parhaillaan tekemässä tällaista tulevaisuuskuvitteluhanketta, niin me on siellä etsitty sitä, että mitä positiivisia tulevaisuuskuvia tällä hetkellä jo on ja mitä puuttuu. Niin nämä nykyiset positiiviset tulevaisuuskuvat on hyvin konservatiivisia lähtökohdiltaan. Eli useimmat niistä on nykyisten ratkaisujen varassa, ja niiden lähtökohtana on tiettyjen teknologioiden kehitys, ei institutionaaliset reformit. Ja tällaiset holistiset tulevaisuuskuvat meiltä puuttuu. Eli meillä on tarvetta ja varaa kuvitella muutosta rohkeammin. Ja eilen kestävyyspanelisti Arto Salonen Hyvän tulevaisuuden aamukahveilla kiteytti mielestäni tosi hyvin tämän haasteen, kun hän sanoi, että nyt on muutama vuosikymmen yritetty nykyistä järjestelmää hioa vähän liukkaammaksi ja tehokkaammaksi, eikä tulokset vakuuta, että olisiko aika kokeilla jotain uutta. Ja tällaisia uusia avauksia me nyt kysytään, mitä ne vois olla, miten tästä eteenpäin. Ja jäädään mielenkiinnolla odottamaan teidän ehdotuksianne haussa. Kiitos paljon. Kiitos Johanna. Nyt on taas... Yes. Nyt me päästään toivottavasti virittämään niitä ajatuksia uudelle tasolle, uusille taajuuksille. Meillä on täällä 4 skarppia ajattelijaa, joiden ajattelua ja keskustelua Minttu Jaakkola tulee vetämään. Minttu Jaakkola on itse asiassa tämän talon, eli Tieteen ja Toivon talon, Puistokatu 4 toiminnanjohtaja. Ja hän miettii työkseen sitä, että millaista voisi olla hyvä elämä planeetan rajoissa. Tervetuloa Minttu. Kiitos Enni ja lämpimästi tervetuloa tänne Puistokatu 4:een, Tieteen ja Toivon talo myös minun puolesta. Niin kuin Enni esitteli, niin olen Puistokatu 4 toinen perustajajäsen ja toiminnanjohtaja. Ja nyt ihan alkuun lyhyesti, että missä me olemme. Puistokatu 4 on tämä upea 1890-luvulla rakennettu puuhuvila, joka sijaitsee Helsingin Kaivopuistossa osoitteessa Puistokatu 4. Puistokatu 4 on myös siiloista vapaa työyhteisö ja kohtaamispaikka
ja tapahtumapaikka ekologisesti kestävän tulevaisuuden rakentumiselle. Ja täällä on visiona normalisoida hyvä elämä planeetan rajoissa, eli tämä osuu kuin nenäpäähän tämän haun lanseeraus tähän meidän visioon. Me kaikki halutaan elää hyvää elämää, eikös? Mutta tarvitaanko me todellakin tämmöinen määrä resursseja? Me suomalaiset kulutetaan lähes 4 planeetan verran resursseja meidän hyvää elämää, vaikka me ollaan maailman onnellisin kansa. Ja nyt mulla on ilo pyytää tänne pari visionääriä keskustelemaan mun kanssa siitä, että mahtuuko se hyvä elämä planeetan rajoihin ja miltä voisi näyttää ylikulutuksesta irtautunut maailma. Tervetuloa Eeva Rajakangas ja Leo Stranius. Eeva on muusikko, teatteriohjaaja ja aktivisti, jonka haaveena on tehdä taiteellaan ylikulutuksettomuudesta himottavaa. Eeva toimii muun muassa ilmastotunteita käsittelevän Vimma-yhtyeen laulajana. Tervetuloa. Kiitos. Ja Leo on yritysvastuuta vauhdittavan Third Rock Finlandin toimitusjohtaja, kirjailija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja. Leolta ilmestyi vuoden 2025 alussa, eli juuri, kirja 1,5 astetta parempi arki, miksi päästöjen vähentäminen tekee meidät onnelliseksi. Mahtava istua just teidän kanssa tässä nyt. Me aloitetaan tämä keskustelu määrittelemällä hyvää elämää. Mitä elementtejä teidän mielestä kuuluu merkitykselliseen ja hyvään elämään? Haluatko Eeva aloittaa? Tottahan toki. No, minähän yritin tästä asiasta meidän seuraavalle albumille kirjoittaa kappaletta, ja siitä tuli kappale nimeltä Perustulo, perhe ja perunamaa. Mutta sitten mä ajattelin, että se ei myy tarpeeksi hyvin, koska se on niin vaikea nimi Spotifyssa ja tämmöisiä kaikkia tyhmiä juttuja, niin siitä tuli sitten nimeltään, että tarviin. Ja siinä luetellaan eri asioita, mitä tarvitaan, ja niitä on niin monta, että en ehdi niitä luetella, mutta yksi sieltä jäi mulle tärkeäksi. Ja se on semmoinen laini, että tarviin maailman, jossa mua tarvitaan. Ja mä luulen, että se on niin kuin yksi hyvän elämän isoista elementeistä, jos mietin ihmisiä, jotka kokee, että heidän elämä ei ole hyvää, niin yleensä se liittyy siihen, että kaikki mitä mä teen, niin mä en tee sitä, niin kuin, mua ei oikeasti tarvita täällä. Mä teen sitä vaan kasvattamaan jotain pääomaa jossain. Niin ehkä kokemus siitä, että sua tarvitaan tai tarpeiden kohtaaminen. Oisit sä voinut laulaa tuon biisiin, se on kyllä aika ihana. Kyllä, varmasti hyvää elämää just tarvii sen, että voi tehdä merkityksellisiä asioita, on läheisiä ihmissuhteita ja niin edelleen. Me kaikki tiedetään tämä. Mua on aikanaan vuosikymmeniä sitten paljon avannut silmiä onnellisuustutkija ja psykologi Sonja Lubomirskin ajatukset, kun on tutkittu erittäin onnellisten ihmisten tekemistä, että mitä he tekevät, niin siellä on käytännössä sitä, että panostetaan aikaa perheeseen ja läheisiin ihmisiin, liikutaan, urheillaan päivittäin, on positiivinen näkökulma tulevaisuuteen, että ollaan optimisteja ja osoitetaan kiitollisuutta ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tavallaan se havaintohan tässä on, että kaikki ne hyvän elämän edellytykset, niin ne ei oikeastaan tarvitse tätä mielipuolista luonnonvarojen ylikulutusta, vaan ne on aika oikeastaan ympäristöystävällisiä ja ekologisia valintoja. Ja sitten me kuitenkin eletään semmoisessa hassussa ristiriidassa, jossa me tavoitellaan sen tyyppisiä asioita, jotka ei tee meitä onnelliseksi, vaan sitten enemmänkin lisää sitä tyytymättömyyttä samalla, kun lisätään luonnonvarojen kulutusta. Ja tämä on hassu ristiriita, johon sitten just miten Johanna tuossa hyvin avasi, niin pitäisi päästä kiinni siihen yhteiskunnallisiin rakenteisiin, että miten ne pystyisi tukemaan sitä. Kiitos. Hienoja ajatuksia ja tosi tärkeitä ajatuksia tähän seuraavaa tehtävää varten, koska nyt meidän pitäisi lähteä keskustelemaan siitä, että miltä se ylikulutuksesta irtautunut maailma voisi näyttää tai miltä te toivoisitte sen näyttävän. Ja meillähän kaikilla on tulevaisuuteen liittyen lähinnä dystopioita. Ja niitä on ihan liikaa ja varmaan kaikki koetaan välillä sitä kuunnellessa ja katsellessa ahdistustakin.
Niin mä toivon, että te voisitte lähteä nyt maalailemaan sellaista yhteistä kuvaa sellaisesta tulevaisuudesta, minne te haluaisitte meidän ihmiskuntana kulkemaan. Miltä se näyttäisi, jos me ajatellaan, että nyt oikeasti, mitä Ennikin puhui, että nyt tarvitaan mielikuvituksen rajoja ja koettelevaa ajattelua, niin miltä se voisi näyttää se upea kuva tulevaisuudesta? Missä olisi sitä hyvää ja merkityksellistä elämää? Miten te lähdette maalailemaan? Kumpi aloittaa haluaisi? No, mä annan ekan syötön tästä. Että yleensä aina, jos mulla on pakettiauto lainassa, joka toimii siis fossiilisilla polttoaineilla ja on varmasti jonkinlainen osa jotain ylikulutukseen perustuvaa maailmaa, mutta aina silloin musta tuntuu, että mä näen jonkun syvän vision siitä, miltä maailma voisi näyttää, jos ei tarvitsisi esimerkiksi vaan painaa jotain turhaa työtä. Koska kun on pakettiauto lainassa, niin silloin mulla on ehtymätön täyttymättömien tarpeiden lähde, koska niin moni täällä kaupungissa tarvii mua silloin. Ja silloin yleensä, kun mulla on pakettiauto lainassa, niin mulla on myös eri lailla aikaa. Eli siis tarpeiden kohtaaminen ja niinku aikaresurssien yhtäkkinen syntyminen näin, koska yleensä sit, kun siitä pakusta on maksanut, niin sitten sen haluaa niinku käyttää jotenkin täysin. Ja yhtäkkiä tämän maagisen vehkeen ympärille syntyy sellaista niinku, orgaanista yhteisöittymistä. Niin mä lähden nyt tästä, mä ajattelen, että se on niinku, erilaista ajankäyttöä, tarpeiden kohtaavuutta ja yhteisöä. Tässä oli vielä paljon konkretiaa, mutta kuin se paku, mutta joo. Ja sitten mä ajattelen tästä käsin ehkä silleen, että miten se fossiilipaku voisi korvata sillä polkupyörällä tietysti, että miten me voitaisiin rakentaa semmoista yhteiskuntaa, joka olisi saavutettavissa polkupyörällä ja te pystyisitte esiintymään jossain sillä tavalla, että ei tarvisi sitä niin kuin luonnonvarojen kulutusta. Ja sitten siitä, kun sä aloit rakentamaan, että mitä kaikkea tekemistä sen ympärille, merkityksellistä tekemistä tulee ja minkälaisia paineita siihen liittyy, niin sitten mä ajattelen vaikkapa perustoimeentuloa ja perustuloa yhtenä niin kuin elementtinä, joka vapauttaisi ihmisten pääomaa tekemään niitä mielekkäitä asioita kohtuullisilla luonnonvarojen resurssien käytöllä. Ja sitten se ohjaa oikeastaan mua ajattelemaan jo silleen isommassa kuvassa tätä koko rakenteellista murrosta, jossa kyllä me tarvitaan ei ehkä sitä, varmaan sitä tietoa ja informaatiotakin, mutta tavallaan musta Johanna puhuu hyvin niistä mittareista juurikin, että me tarvittaisiin sitä mittaamisen tasoa kauhean paljon. Mua viehätti nuo kestävyyspaneelin pohdinnat. Sen lisäksi mua on viehättänyt myöskin Happy Planet Index, jossa mietitään sitä, että mikä on se ihmisten koettu onnellisuus kertaa eliniän odote jaettuna luonnonvarojen kulutuksella, että se on musta myös hyvä semmoinen kansakuntien mittari. Ja sitten me tarvitaan niitä keppejä ja porkkanoita tavallaan juurikin, että tiettyjä toimialoja, vaikka se fossiilipaku pitäisi kieltää, niin kuin fossiilinen mainonta pitäisi kieltää ja niin edelleen, ja sitten me tarvitaan niitä porkkanoita, juuri sitä perustuloa tai vaikkapa tämän tyyppisiä niin kuin markkinaohjauskeinoja, niin kuin henkilökohtaiset päästökiintiöt tai muut vastaavat, jotka automaattisesti ohjaisi ihmisten käytöstä fiksuun suuntaan. Mitä näihin sanot? Niin, jatka vaan. Tuossa oli jo hyvin sellaisia asioita niin kuin liittyen siihen, että tavallaan miten sinne päästään. Ja ehkä tulee tässä niin kuin mieleen, että tämmöisessä lyhyessä keskustelussa on jotenkin yllättävän vaikea konkretisoida asioita. Ja siksi on hienoa, että on tällaisia hankehommeleita, koska just se, että saa niin kuin sitä ikään kuin treeniaikaa, sitä niinku upeata tulevaisuutta varten, mikä odottaa, niin se on ihan kullanarvosta, että se on niinku tässä kohtaa tavallaan aikaa pankkiin sinne myöhemmäksi. Ja musta tuntuu, että nämä nyt vähän limittyy toisiinsa. Niin Joo, niin mun mielestä te voisitte vielä tähän loppuun, sä lähdetkin jo hyvin kuvailemaan sitä, että mitä rakenteiden muutosta me tarvittaisiin siihen, että me voitaisiin kokea sitä merkityksellisyyttä, tarvitsevuuden tunnetta ja yhdessä tekemistä ja että mahdollisimman moni saavuttaa sen tilan. Niin mitä ne rakenteet olisi, jotka sitten tukisivat tätä visioa, mitä te hienosti maalasitte, että mitä me tarvitaan siihen, että ei olisi vain sitä dystopiaa, vaan sitä hyvää elämää, joka mahtuu sinne planeetan rajoihin?
niin se yksi lähtee siitä, että jollain tavalla sit kuitenkin havahduttaisiin siihen, minkä mä huomasin siinä 1,5 astetta parempi arki, että se on niinkö käsittämätöntä, että kun tekee niitä niinkö luonnonvarojen kulutuksia ja ilmaston kannalta hyviä valintoja, niin sitten ne oikeastaan johtaa niinkö tämmöisessä henkilökohtaisessa arjessa juuri sen kaltaiseen niinkö maksimaaliseen hyvinvoinnin kasvuun, jota ihmiset tyypillisesti tavoittelee eikä saavuta, että yhtäkkiä niinkö sulla onkin ystäviä, menestystä ja vaikutusvaltaa ja tämän tyyppisiä niinkö hyvin klassisia ja niinkö inhorealistisia tavallaan niinkö pääomia käytössä, kun niinkö elää semmoista niinkö ehkä jollain tavalla niinkö yhteen planeettaan sopivaa arkea. Ja sitten, että tämä havahtuminen tapahtuisi, niin sehän tarvii just sitten sitä, että meillä on niitä parempia mittareita, meillä on ekologista verouudistusta, meillä on niinkö hyvin progressiivista vaikka verotusta, ehkä niinkö maksimituloja ja henkilökohtaisia päästökiintiöitä ja perustuloa ja kaikkea niinkö tavallaan tämmöistä. Ja sitten lopulta se palautuu usein siihen, että kyllähän se merkityksellinen tekeminen on sitä, että pystyy yksilönä auttamaan muita. Että siitähän me saadaan myöskin sitä voimaa. Ja ainakin itse saa henkilökohtaisesti ihan hirveästi voimaa ja optimismia tämän kaiken keskellä siitä, että jos pystyy niinkö toimimaan tämän planeetan parhaaksi, edistämään sitä luonnon itseisarvoa ja kulutuksen vähentämistä ja auttamaan muita tässä, niin se vaan niinkö luo niin paljon sitä niinkö onnellisuutta ja hyvinvointia, vaikka maailma ympärillä muuten näyttää aika synkältä. Mitä rakenteita sä tarvit, Eeva, sun tueksi, että sä saat tehtyä ylikulutuksettomuudesta himoittavaa? Mun mielestä himoittavuus syntyy aina tosi tiukassa yhteydessä kaikkiin muihin eläviin olentoihin ja ihmisiin. Ja mä mietin niinku sitä, että kun mä oon myös tehnyt niinku aktivismia vaikkapa tuolla Elokapinassa joskus, niin sitten tavallaan siinä just moni niinku kysyy, että no, mitä te niinku teette, että oliko täällä mitään suoraa vaikutusta, mutta siinä mun mielestä niinku niistä rakenteista, niin siinä niinku on tullut harjoiteltua tavallaan sellaisia järjestäytymisen tapoja, jotka voi olla sitten tarpeen, jos niinku, rakennetaan sitä ylikulutuksesta vapaata maailmaa. Että tavallaan ehkä niinku, mulle ne rakenteet on niinku yhteisöjä, ja tässä kohtaa vielä niiden yhteisöjen rakentamisen reenaamista, koska se on pirun vaikeaa, kun säkin sanoit just siitä, että miten tuossa aiemmin sanoit, että monet alkuperäiskansat määrittelee hyvän elämän sillä, mitä ollaan niin kuin hyvä esi-isä, ja sieltä niin kuin näin lainaten, niin tavallaan, että se ei ole kyse kenenkään yksilön elämästä, vaan siitä, että oikeasti on muiden kanssa täällä ja yhteisiä. Hienoa, mutta näihin sanoihin me kiitämme Leoa ja Eevaa upeista ajatuksista, tärkeistä ajatuksista ja jatketaan keskustelua. Kiitos. No niin, nyt mä kutsun tänne lämmitetyille lauteille Kirsi-Maria Lonkilan ja Paavo Järvensivun keskustelemaan mun kanssa siitä, että onko rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautuminen utopiaa. Kirsi-Maria toimii erityisasiantuntijana ympäristöministeriössä, jossa hän edistää tutkimustiedon hyödyntämistä ministeriön työssä, kuten lainvalmistelussa ja strategisessa ohjauksessa, ja on kehittänyt menetelmiä tutkijayhteistyön lisäämiseksi valmistelijoiden ja tutkijoiden välillä. Tervetuloa. Kiitos. Ja Paavo on tutkija ja perustajajäsen monitieteisessä BIOS-tutkimusyksikössä. BIOS tutkii ympäristö- ja resurssitekijöiden vaikutuksia suomalaiseen yhteiskuntaan ja kehittää päättäjien ja kansalaisten ennakointikykyä. Tosi kiva olla teidän kanssa tässä ja nähdä pitkästä aikaa. No niin, miltäs noi Eevan ja Leon maalailemat kuvat hyvästä ja merkityksellisestä elämästä kuulosti teistä? Oliko ne utopistisia? No, ehkä, mutta ne oli myös hyvin tavoiteltavan kuulosia mun mielestä. Mä luulen, että aika moni tai valtaosa meistä tämmöisessä ylikuluttavassa ja hyvinvoivassa roolissa elämässään kokee semmoista perustavanlaatuista arvojen ja tavallaan niin kuin sen todellisuuden ristiriitaa, että me tavallaan ymmärretään hyvin semmoisella niin kuin epämääräiselläkin tavalla, vaikka ei oltaisi perehdytty asiaan, että tässä meidän elämän tavassa tai kulutuksessa on kestämätön pohja, ja oishan se tosi hienoa, että
että meitä tavallaan niin kuin ne instituutiot ja rakenteet, joista me nyt ollaan tässä puhumassa, niin tuuppaisi siihen suuntaan, että ne valinnat, jotka on tavallaan niin kuin planeetan rajoissa, olisi ne helpoimmat ja halvimmat ja niin kuin tavallaan kannattavat tehdä meille. Mutta kyllä mä ainakin itse näen, että tässä oltiin hyvin oikealla jäljellä, että se perheperustulo ja perunamaa kuulostaa mun mielestä just niin kuin oikean suuntaiselta henkilökohtaisesti. Kiitos. Joo, mua puhutteli itse asiassa tosi paljon tämä Eevan tämä, että sinua tarvitaan. Tällainen tietynlainen kollektiivinen ajatus siitä, että me ollaan yhdessä rakentamassa tätä tulevaa. Ja mä itse ja Biosissa ollaan niin kuin aika paljon ajateltu asiaa niin, että se tulevaisuuden rakentaminen itse asiassa se vaatii aika paljon työtä, se vaatii myöskin investointeja. Jos me koetaan, että meillä on kaikilla siinä mielekäs rooli, niin se itse asiassa niin kuin viitoittaa aika paljon meidän seuraavia vuosia ja vuosikymmeniä, jopa se antaa niin kuin tehtävää meille. Ja kun rakenteellista ylikulutuksesta oli puhe, niin sitten mulla ehkä kiinnittyy huomioon siihen, että mitä toi hyvä elämä vaatii, eli minkälaisia järjestelmiä, minkälaista infraa ja muuta se vaatii. Ja sitten siitä ei ole enää hirveän pitkä matka sinne vaikkapa perusteollisuuteen, minkä parissa on itse tässä nyt puuhaillut viime vuosina ja päästäneen siihen, että meillä edelleen pitää olla sellaisia asioita niin kuin perusteollisuus, mutta ne tuotantojärjestelmät pitää myöskin uudistaa hyvin nopeasti, hyvin hallitusti ja sanoisin vielä, että suunnitelmallisesti. Eli tavallaan sitä kautta se hahmottuu vähän eri tavalla, että sitten ei puhuta niin paljon. Mä pidän indikaattoreita myös tärkeänä, mutta vähintään yhtä tärkeää on sitten hahmottaa jotenkin niin kuin laadullisesti tai sisällöllisesti, että mitä näissä eri järjestelmissä pitää tapahtua, jotta sitten tästä rakenteellisesta ylikulutuksesta voidaan luopua. Eli tavallaan se niin kuin utopiamaasto hahmottuu niin kuin näiden järjestelmän muutosten kautta. Ja ne ei ole mitään abstrakteja asioita, vaan vaikka terästuotantoa, mitä vaaditaan näihin kaikkiin kapuloihin ja niin kuin konkreettiseen kaupunki-infraan ja kaikkea sellaiseen betonia, kaikkea tällaista. Eli se niin kuin liittyy siihen, että jos me tehdään pyöräiltäviä kaupunkeja ja muuta, niin sekin on jo niin kuin aika massiivinen projekti. Ja sitten tullaan siihen, että missä määrin näitä halutaan tehdä ja mitä priorisoidaan ja kaikkea tällaista. Joo. Hyvä pohjustus tähän seuraavaan kysymykseen, joka on, että mitkä instituutiot teidän mielestä on nyt merkittävimmissä roolissa, jotta me päästäisiin tällaisiin haluttuihin tulevaisuuskuviin, mistä me ollaan nyt keskusteltu? Mä voin vaikka jatkaa tuosta. Paavo aloitti jo vähän siihen suuntaan. Eli me mun mielestä ollaan nyt tekemässä sen mittaluokan murrosta ja muutosta, että sitä ei mikään yksittäinen instituutio voi ratkaista. Ja sitä on myös niin kuin tavallaan vaikea hahmottaa tavallaan sitä kokonaisuutta. Ja semmoinen suunniteltavuus ja hallittavuus on varmaan kans aika iso haaste. Mutta näen, että just teollisuus, koko yrityskenttä, poliittinen päätöksenteko, julkinen valta ja hallinto, mutta myös se tavallaan se, mitä sitten sieltä kansalaisyhteiskunnan suunnalta, niiden yhteisöjen suunnalta tavallaan tulee niin kuin paineena näihin niin kuin kahteen muuhun järjestelmään, niin on merkittävässä roolissa, että julkinen valta tietysti sen pitää niin kuin säännellä oikeaan suuntaan eri toimijoita, sen pitää kannustaa siihen, että luonnonvaroja käytetään vähemmän ja kiertotalouden hengessä. Meidän pitäisi tietysti myös niin kuin uudistaa meidän tavallaan niin kuin, uudelleen suunnata meidän tukijärjestelmää ja näin poispäin, jotta tämä voisi onnistua. Mutta sitten yritykset tekee sitä, mitä säännellään ja ne toisaalta tekee sitä, mille on kysyntää, mille on tavallaan painetta sieltä sitten niin kuin massojen suunnalta, meidän kuluttajakansalaisten suunnalta. Ja myöskin poliittisessa päätöksenteossa semmoinen tietty niin kuin paine on sitten se muutoksen ajaja, että mille on se tavallaan se mahdollisuuden ikkuna avoimena. Ja jos mä mietin omaa sektoria, niin kuin ympäristöhallintoa tai ympäristöministeriötä, niin tavallaan
mehän ollaan otettu pieniä askelia siihen suuntaan, että me vaikka ollaan tehty strateginen kiertotalouden ohjelma, jossa asetetaan, monessa maassa ei ole montaa maata, jossa on ylipäätään asetettu tavoitteet luonnonvarojen käytölle, resurssituottavuuden lisääntymiselle ja kiertotalousasteen nostamiselle. Ne on pieniä askeleita, enkä mitenkään väitä, että ne olisi riittäviä. Ja ollaan parhaillaan vaikka valmistelemassa kiertotalouslakia, eli tämmöisiä pieniä askeleita niin kuin otetaan, mutta ympäristösektori ei tavallaan, tai ympäristöhallinto, ympäristösääntely ei mitenkään voi ratkaista tämän mittaluokan ongelmaa, että siihen tavallaan niin kuin vaaditaan just semmoista instituutioiden uudelleenkuvittelua ja että mitä niin kuin olisi ne kestävyysmurroksen, miten sitä vaikka niin kuin sieltä julkisen vallan ja hallinnon suunnalta sitten ohjattaisiin mahdollisimman hyvin. Ja mun mielestä tässä on tärkeää pitää mukana sanon vielä viimeisenä asiana sen, että jos meillä on se ekologinen katto tavallaan niille instituutioille, minkä sisällä niiden pitäisi toimia, niin me ei voida unohtaa sitä sosiaalista tavallaan niin kuin pohjakehää, että jos me mietitään, että meillä on vaikka vähemmän kasvua ja näin, niin se vaikuttaa eriarvoistumiseen, lisääntymiseen, työttömyyden lisääntymiseen, poliittiseen vakauteen, ja näitä asioita ei voi tavallaan unohtaa tästä kokonaisuudesta, että miten ne tavallaan järjestettäisiin ne instituutiot, jotta tämä voisi onnistua. Joo, kyllä mä näkisin, no jos nyt maailmaa katsoo, niin instituutiot on joka tapauksessa aika valtavassa murroksessa. Jenkeissä tapahtuu vaikka mitä, eikä me oikein, siitä on hankalaa saada edes otetta, mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Eurooppa yrittää kovasti uudistua kanssa, esimerkiksi selkeää, että turvallisuudesta ei ole kauhean hyvin pystytty huolehtiin, ei ole saatu nimenomaan ympäristöasioita kuntoon, ei ole saatu kilpailukykyä kuntoon, kaikenlaista tällaista. Suomessa myöskin voivoteltu montaa asiaa, että 20 vuoteen ollaan oltu aika pysähtyneessä tilassa eikä ole onnistuttu näissä tavoitteissa. Ja niin edespäin. Haaste on niin kuin tosi kova ja mä näen, että niin kuin joka tapauksessa näitä on nyt niin kuin ajateltava uudestaan ja sitten nythän tämän hankkeen puitteissa on tosi tärkeää sitten miettiä, että miten ne sitten uudistetaan niin, että siitä rakenteellisesta ylikulutuksesta luopuminen on se johtolanka ja se kulkee niin kuin sen tavallaan kaiken kattavan yhteiskuntapolitiikan ytimessä ja lävitse. Eli mun mielestä me ei voida enää mitenkään niin kuin sektoraalisesti ajatella sitä, vaan että jos Trump ja Musk ja kumppanit on niin kuin koko visioimassa tavallaan Amerikkaa uudestaan ja samalla koko maailmaa ja ehkä Marsiakin siinä ohessa, niin tavallaan samalla lailla pakko pystyä täälläkin niin kuin kuljettaa siihen kokonaiseen niin kuin poliittiseen ajatukseen ja siihen kollektiiviseen idikseen, että no ok, meidän niin kuin hyvään tulevaisuuskuvaan ja turvallisuuteen ja muuhun liittyy varmasti tästä ylikulutuksesta luopuminen, miten me varmistetaan ne tärkeät asiat, miten me suunnitellaan tämä ja miten me ohjataan se. Eli aika lailla en sanoisi vapaasti ajateltava niitä instituutioita uudestaan siis sillä lailla villin vapaasti välttämättä, vaan hyvin määrätietoisesti ja niin, että ne todellakin muuttuu joka tapauksessa. No kenen tulisi ottaa tässä niin ajatusjohtajuutta ja miten siis tavallaan nämä lähtee villisti itseään uusimaan nämä erilaiset instituutiot, että mikä on niin kuin muna ja mikä on kana ja miten te ajattelette? No mä jatkan lyhyesti tuohon vaan, että niin kuin omassa päässä on hahmottunut niin, että jos me ymmärretään niin kuin sisällöllisellä tasolla, että miten nämä tuotanto- ja kulutusjärjestelmät ensinnäkin pitää uudistua, niin kuin missä reunaehdoissa mennään ja sitten minkälaisiksi me halutaan ne yhdessä vaikka Suomessa, Euroopassa ja näin edespäin, niin siitä rakentuu se politiikka ja ne instituutiot myöskin, mitä se vaatii. Mutta noin karkeasti ottaen mä sanoisin, että suunnittelua ja ohjaamista, jotka on ollut sellaisia hyvinvointiyhteiskunnan rakentamisen peruspilareita, joista sitten on pyritty luopumaan kilpailullisten markkinoiden ajatuksen voittaessa asemia, ja nyt ne pitäisi uudelleen tavallaan kuvitella ja rakentaa sisään. Et mitä se tarkoittaa, että me yhdessä suunnitellaan nämä muutokset näihin järjestelmiin ja miten just sit koetaan, että meitä kaikkia tarvitaan niiden
niiden muutosten tekemiseen. Joo, ehkä jatkaisin tuohon vielä sen, että kun tuossa alussa kysyit, että onko tämä tavallaan niin kuin kaukaiselta kuulostava, niin tämä ei todellakaan ole valtavirtaa, ja mä tervehdin erityisellä ilolla tätä teidän aloitetta Neslingissä, koska tämä ei ole myöskään valtavirtaa tutkimuksessa, että tosi paljon me kulutetaan paukkuja siihen, että miten me voidaan tehdä, siis muuallakin järjestelmissä, mutta myös tutkimuksessa siihen, että miten me voidaan tehdä enemmän ja tehokkaammin ja tavallaan niin kuin, nopeammin asioita, joten tutkimus on yksi tärkeä tietysti osa-alue siinä, mutta kaikkia osasia tarvitaan, että kaikkien täytyisi nitkahtaa samaan suuntaan nyt tässä nopeasti. No nyt onkin hyvä sitten päättää tähän kysymykseen, että keiden nyt pitäisi löytäytyä yhteen teidän mielestä hakea tätä rahoitusta, jotta tämä muutos käynnistyisi? No mä voin vaikka lyhyesti sanoa tähän, että mä jotenkin toivon, että tästä hausta syntyisi just sellaisia tavallaan niin kuin toivottavia tulevaisuuskuvia, jotka on kuitenkin riittävän tavallaan niin kuin operationaalisella tasolla sillä lailla, että me pystytään kuvittelemaan niitä polkuja siihen toivottuun tulevaisuuteen, jossa tuossa alussa puhuttiin. Ja mittarit, ohjauskeinot, uudenlaiset instituutiot, rakenteet on kaikki tavallaan niin kuin siinä osasia, eli ihmiset ja toimijat, jotka näitä pystyy yhdessä pohtimaan ja tuottamaan. Ja varmasti myöskin olemme mielellämme siinä mukana meidän taholta. Mä ehkä sanoisin, että tarvitaan niinku kahta vastakkaista asiaa, että pitäisi sen sijaan, että tutkimus miettii niin kuin tavallaan itsekseen ja aika etäällä niitä asioita, mun mielestä kestävyystieteessä, niin kuin Johannakin toi alussa esiin, niin itse asiassa aika hyvin tiedetään niin kuin monia asioita, mitä pitää saada aikaisemmin, missä mennään. Nyt on sitten kysymys siitä, että miten ne saadaan siihen poliittiseen todellisuuteen, hallinnolliseen todellisuuteen, teolliseen todellisuuteen. Eli siinä maailmassa pitäisi uusin yllättävin ja juonikkain tavoin toimia. Samaan aikaan pitäisi mun mielestä sitten varmistaa se, että tehdään myöskin vähän päinvastaista, että ei toimita siinä todellisuudessa, vaan luodaan jotain ihan uutta ja mahdollisesti sitten painetta sille järjestelmälle, joka kanssa myöskin toimitaan. Erittäin hyvä tiivistys, samaa mieltä. Tämä on tosi hyvä kohta lopettaa tämä meidän keskustelu. Kiitos innostuksesta. Mä toivon, että täällä paikan päällä ja striimin äärellä on nyt paljon näitä uusia juonioita, jotka haluaa rakentaa näitä semmoisia oikeasti niin kuin tavoiteltavia ratkaisuja, joita voidaan lähteä heti toteuttamaan, koska niitä me nyt tarvitaan. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Minttu, kiitos Kirsi-Marja, Paavo, Eeva ja Leo. Ja kiitos myös sinne striimin ääreen. Chatissa on ollut tosi vilkasta keskustelua ja hyviä esittäytymisiä. Kiitos paljon siitä. Toivottavasti löytyy hyviä yhteistöitä sitäkin kautta. Meillä olisi seuraavana vuorossa teknisiä asioita murroshakuun liittyen, mikä varmasti kiinnostaa ihan erityisesti, että miten nyt sitten ihan käytännössä murrosrahoitusta voidaan hakea. Me ollaan julkaistu myös tänään meidän Neslingin säätiön verkkosivuilla kaikki se, mitä tässä teille seuraavaksi kerron ja paljon muuta infoa. Eli sieltä pitäisi löytyä vastauksia kysymyksiin, mikä pohdituttaa, mutta myös totta kai, jos jotain tietoja jää uupumaan, niin meihin voi olla sit yhteydessä. Aloitetaan aikajanasta. Tänään me ollaan tässä murroshaun lanseeraustilaisuudessa. Ja mä heti itse asiassa paljastan, että murroshaku on varsinaisesti auki vasta elokuussa. Ja miksi näin? Me haluttiin jättää aikaa sanan leviämiselle ja hankkeiden järjestäytymiselle, ja me haluttiin jättää myös aikaa ideapapereiden jättämiselle, koska me halutaan antaa niistä ideapapereista palautetta sitä toivoville. Eli tänään aukeaa myös mahdollisuus, on jo auennut mahdollisuus jättää ideapaperi tähän hakuun. Mutta ei huolta, ideapaperi ei ole mikään pakollinen osa hakemusprosessia, se ei sido sitä lopullista hankeideaa, eikä myöskään ole minkäänlainen muodollinen edellytys. Ja näitä ideapapereita ei arvostella, mutta niistä tosiaan halutessaan saa palautteen meidän Neslingin säätiön asiantuntijoilta. Ja siinä vaiheessa, kun jättää ideapaperin, pääsee heti myös sitten varaamaan tämän palauteajan
ohjeet tähän löytyy sitä mukaan, kun rupeatte täyttää sitä ideapaperia meidän Neslink-järjestelmässä. Sitten marraskuussa ollaan siinä tilanteessa, että meillä olisi tiedossa ne 2 toivottavasti tosi hienoa ja innovatiivista hanketta, joita tästä rahoitetaan. Tehtävänanto hankkeille kuuluu näin. Hankkeiden täytyisi tuottaa nykyistä syvempää ymmärrystä, tuoreita näkökulmia ja tutkimuspohjaisia ratkaisuja rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautumiseksi. Hankkeen toteuttajissa täytyy olla mukana vähintään 3 alan asiantuntijoita tai tutkijoita, mutta he voivat tulla saman organisaation sisältä. Ja lisäksi hankkeessa olisi hyvä olla mukana niin sanottuja tiedon hyödyntäjiä, mutta tätäkin voi ajatella hyvin laajasti. Sen ei tarvitse olla esimerkiksi virkakuntaa tai yrityksiä, se voi olla ihan mitkä koette parhaaksi teidän oman hankkeen kannalta. Kertaus on aina hyvästä. Tässä murroshaussa me ymmärretään rakenteellinen ylikulutus kaksoismerkityksessään. Ja tämän kaksoismerkityksen kautta muodostuu myös ne teemat, joihin näiden rahoitettavien hankkeiden olisi tarkoitus kytkeytyä. Me tullaan rahoittaa 2 parhaaksi arvioitavaa hanketta riippumatta siitä, mikä niiden teema on. Eli on mahdollista, että rahoitetaan vaikkapa 2 niin sanotun ykkösteeman hanketta tai 2 kakkosteeman hanketta tai 1 molempia. Ja teemat kuuluu näin. Länsimaisen yhteiskunnan ja talouden rakenteet ylikulutuksen taustalla ja ylikulutus isoissa infra- ja rakennushankkeissa. Ketkä sitten konkreettisesti rahoitusta voi hakea? Rahoituksen hakijana täytyy olla suomalainen tutkimusorganisaatio, ja tästä suomalaisesta tutkimusorganisaatiosta täytyy tulla myös tämä hankkeen varsinainen jättäjä, hankkeen vastuullinen johtaja. Mutta hankkeissa voi olla mukana erilaisia osatoteuttajia, heille voi myös hakea rahoitusta tästä hankkeesta. Kaikki rahoitus vaan kulkee sitten tämän päätoteuttajaorganisaation kautta. Hankkeen vastuullisella johtajalla täytyy olla tohtorin tutkinto ja vähintään dosentin arvo tai dosentin arvoa vastaava kokemus tutkijana. Osatoteuttajat voi olla oikeastaan mitä ikinä keksitte, että ne voi olla tai kuka ikinä keksii tästä hausta hakea, mutta esimerkiksi erilaisia organisaatioita, kuten yliopisto, tutkimuslaitos, yhdistys, osuuskunta, kuntasäätiö, yritys, myös erilaiset freelancerit. Ja osatoteuttajien ei tarvitse olla suomalaisia toimijoita. Murroshaussa avataan haettavaksi yhteensä 1 000 000 euroa, joka tullaan jakamaan 2 eri hankkeen kesken. Ja hankkeiden keston täytyy olla 2 vuotta. Lyhyempää toteutusaikaa ei voi meiltä nyt hakea. Ja hankkeen täytyy alkaa vuoden 2026 aikana, eli viimeistään joulukuun alkuun 2026 mennessä. Yhden rahoitettavan hankkeen budjetti, meidän osuus siitä budjetista voi olla maksimissaan 500 000 euroa sisältäen yleiskustannusosuuden, mutta hanke voi hyvin saada rahoitusta muualta, joko heti silloin kun me aletaan sitä rahoittaa tai myöhemmin, tai on mahdollisesti ehkä jo saanut. Ja sitten vielä tämä, jonka äärelle halutessanne pääsette jo heti vaikka tänään tai tällä viikolla, mutta on aikaa tonne 27.4. saakka. Eli ihmeessä suosittelen vahvasti, jättäkää ideapaperi, jos teillä on yhtään sellainen olo, että haluaisitte hakea tästä hausta. Koska me kyllä sitten kerrotaan, että jos se idea alkaa mennä ohi tämän haun teemasta tai on jollain tapaa sellainen, että ei pystytä sitä tästä hausta rahoittamaan. Mutta koska ideapaperista saa sitten palautteen siinä viimeistään ennen juhannusta, niin siinä on vielä tosi hyvin aikaa ennen elokuun hakua sitten viilata sitä hakemusta sopivampaan suuntaan. Kaikki ideapaperit tulee jättää meidän Neslink-apurahajärjestelmässä. Sieltä löytyy hyvät ohjeet ja sieltä löytyy valmis pohja sen ideapaperin tekemiseen, mutta se on käytännössä vapaamuotoinen 2 sivua ja sitten vapaamuotoinen alustava budjetti siihen lisäksi. Tässä vielä kertauksena aikajana, eli jos haluatte jättää ideapaperin, se täytyy tehdä 27.4. mennessä tai viimeistään silloin. Ja palautetta voi saada vielä 16.6. Ja murroshaku on auki samaan aikaan meidän yleisen rahoitushaun kanssa 11.8.–29.8. Ja koska meidän yleinen rahoitushaku on auki tässä samaan aikaan, niin joitakuita saattaa kiinnostaa, että saako hakea molemmissa hauissa. Vastaus on kyllä ja ei. Siinä tapauksessa, jos olisitte hakemassa väitöskirja- tai postdoc-rahaa meidän yleisessä haussa, niin valitettavasti murroshakuun ette voi samaan aikaan osallistua,
mutta jos olisitte hakemassa tätä niin sanottua toimintahankerahoitusta meidän yleisessä haussa, niin silloin voi hakea ja olla mukana myös murroshaussa, mutta vastuullisena johtajana voi olla vain joko yleisessä haussa tai murroshaussa. Tässä ei varmasti ollut ihan tyhjentävästi kaikkea, vaikka oli paljon asiaa. Lisätietoja löytyy, niin kuin kerroin, meidän Neslingin säätiön verkkosivuilta, nesling.fi/murros. Ja meillä toimii myös tälle murroshaulle varattu sähköposti, eli murros@nesling.fi, ja me yritetään parin arkipäivän kuluessa vastata sinne tulleisiin kysymyksiin. Tässä kohtaa mä haluan lämpimästi kiittää striimin osallistujia. Kiitos tosi aktiivisesta chat-osallisuudesta. Toivottavasti saitte vähän ajattelulle syötettä ja muistakaa, että teidänkin idea voi aloittaa murroksen, joten ideapapereita vaan jättämään. Kiitos paljon striimi.